Iski Kivilompolo, sarjapaikka varmistui 4-3 voitolla. Minkälainen peli tämä tänään oli maalivahdin silmä? No, sillä aika vaikea, mutta ettei vieläkään saatu sitä parasta peliä irti joukkueelta. Ja paikkoja tuli aika harvakseltaan, niin. Mutta ihan hyvin meni kuitenkin omalta osalta. Tehtiin tarvittavaa. Niin, se on. Sulla on lähtenyt oikeastaan peli kulkeen tammikuusta lähtien tosi hyvästi ja tänäänkin vakuuttava esitys. Miten sä itse arvioit, mikä on ollut tuollaisen hyvän nousukunnan salaisuus? No kyllä se valmennuksesta lähtee, että hatun nosto Tomi Varikselle. Että se on ollut jeesaamassa mua ja ollaan katsottu videoita, että mitä tehdään väärin. Ja sieltä löytyy muutama juttu, mitä parantaa. Ja kun saa pelata, niin itse luottamusta saa siitä sitten kulkea. Vielä viikko kautta jäljellä ensi lauantaina TPS. Miten luulet, minkälainen reeniviikko tulee? Vieläkö mennään peli eilen ja yritetään kehittyä vai joko heitetään niin sanotusti vähän rennommalle reenessä? Kyllä mä uskon, että vielä mennään ihan täysillä, että kuitenkin sen verran pitkä pelitauko tulossa, että seuraavan kerran syyskuussa saataisiin pelata. Nautitaan vielä viikkoja, yritetään kehittyä ja pistää tepsi tiukille. Miski, vielä loppuun kysymys. Kohta kausi päättyy, mutta miten oma jatko, joko on jatkokuviot selville? No, nimeä ei ole vielä paperissa, että innolla odotetaan, että mitä tulee tulevaisuudessa. Hyvä, kiitoksia ja onnistumista. Oulussa-päävalmentaja Harri Naumanen, ensinnäkin onnittelut sarjapaikasta. Kiitos. 4-3 voitto tänään. Aika nahunen peli, miltä se tuolla vaihtoaitiossa tuntui ja näytti. Joo, kieltämättä se nyt ei varmaan missään vaiheessa oikein lähtenyt käyntiin tai virtailemaan kunnolla se peli. Että ei välttämättä ihan yleisöystävällisintä peliä loppujen lopuksi. Niin, mutta riittävä ero meidän, tai anteeksi, Olssin hyödyksi siellä taululla, eli 4-3 sarjapaikka varma, niin mikä sen tänään kuitenkin ratkaisi sitten sun näkemyksen mukaan, että 3 pistettä jäi tänne kastelle? No, pienistä asioistahan tämmöinen maalinpeli on aina kiinni, mutta että kyllä ainakin yksi tärkeä pointti oli, että niin saadaan kärsivällisesti pyöritettyä tuolla pallon kanssa, että ei liikaa anneta vastareita kaverille, joka on niiden yksi ase, millä pelejä kääntää, että niitä nyt saatiin jonkun verran vähemmäksi torta se, että niin saatiin pitemmillä pallollisilla vaihtoilla vähän väsytettyä ja liikuteltua niiden puolustusviisikkoa. Että ja se nyt alkaa näkyä kolmannessa erässä, niin kuin sopii olettaakin, että sieltä tulee enemmän tilanteita pelin edessä, että kuinka jaksetaan jauhaa. Ja niitä alkoi tullekin ja sitten lopulta ne löytyi ne ratkaisijatkin sieltä, että siinähän se todennäköisesti oli se. Niin, näytti tuonne kentän laidalle, että tuossa kolmannen erä loppupuolella, kun Nurmo lähti vähän sitten prässäämään, niin siinä se oikeastaan niin kun sitten rupesi noita maalipaikkoja tulemaan liukuhihnalta, ei vaan realisoitunut sitten tuolla tulostaudun. Joo, kyllä. Se oli odottavasti, että niistä saadaan tilanteella luota. Ja kyllä mä näkisin, että niin vähän ennen sitäkin niin siinä alkoi tulla pikkusen enemmän organisoitua puolustusta vastaan tilanteita. Että tiivistettiin vähän peluutusta ja siellä alkoi ne pelaajat löytää, joilla peli kulkee. No niin, kautta vielä viikko jäljellä Tepsens lauantaina, joka valmistautuu tuonne pudotuspeleihin ja kamppailee vielä runkosarjan kakkossijasta. Joko Naumanen päästää ensi viikolla joukkueen pikkusen rennommille fiiliksille vai vieläkö hyödynnetään tuo viimeinen mahdollisuus taas ottaa niin kuin sinne pankkiin lisää materiaalia ensi kauttakin ajatellen? Joo, kyllä tässä jo jonkun aikaa nyt puhuttu joukkueen kanssa, että ei tässä nyt pelkästään yhtä kautta pelata, että tässä nyt pelataan samalla tulevaisuuttakin, että niin totta kai otetaan kaikki hyöty irti, mitä vain se olikin mahdollista, että vielä on peliaikaa näyttää, että saadaanko me
kauden parasta peliä aikaiseksi. No niin, otetaan ensi lauantain jälkeen sitten pieni kausi yhteenveto ja ei muuta kuin onnittelut. Kiitos. Nurmo Jymyn päävalmentaja Jarmo Etelä-aho. Vielä ei karsintapaikka täysin varmaksi tullut pisteiden valossa, mutta alkaa olemaan kohtuu varma. Minkälaisen fiiliksen tämä ottelu jätti nyt tuohon jatkoa ajatellen? No olihan siellä paljon hyvää, mutta tietysti harmittaa tämmöinen tiukka tappio aina. Että oli ehkä aika tasainen peli, mutta ainakin näin omin silmin niin olisi voinut ehkä kääntyä meillekin. Tai ainakin nyt se jatkoaika sieltä olisi voinut tulla, joka olisi sen varmistanut. Mutta toisaalta sitten taas, jos toi kerran menee maalierovertailuun, niin yhden maalin tappio oli sillä lailla ehkä paras mahdollinen tappio, jos näin voi sanoa. Kyllä. Katsomaan näytti, että pari erää aika lailla toi peli kuitenkin meni teidän käsikirjoituksen mukaan niin sanotusti tuolla kenttätapahtumissa. Tuntuuko se siltä? No joo, niin kuin sanoin, aika tasastahan se oli. Että kyllähän Olssillakin siinä paikkoja oli. Mutta pystyttiin aika hyvin pallotonta peliä pelaamaan, mitä tuossa nyt on jo viime viikolla saatiin sitä huomattavasti eteenpäin, niin se jatkuu tänään. Mutta se, että kolmella tehdyllä maalilla harvoin voittaa peli. Niin, jos nyt mennään sen verran asioiden edelle, että spekuloidaan, että karsintoihin menette, niin missä tilanteessa ja vireessä tuo joukkue tällä hetkellä on? No onhan se nyt varmaan parhaassa vireessä, mitä tällä kaudella on ollut. Että justiin kun ajattelee meidän päästettyjen maalien määrää viime neljässä ottelussa, niin nehän on huomattavasti pienempiä. Että siinä oli pitkä aikaa trendi, että tahtoi mennä sitä 10 keskimäärin. Ja nyt on viime viikolla päästettiin, oliko se 5 ja 3 ja no sitten meni 8, mutta tänään taas 4, niin ne on semmoisia määriä, mihin voi olla tyytyväinen, mutta tietenkin kolmella tehdyllä niin harvoin voittaa, että maalintekoa tarvitaan lisää. Uskallatko tässä vielä julkisesti spekuloida, onko väliä, tuleeko Steelers tai Tigerit, jos sinne karsintoihin tuo paikka ensi lauantaina varmistuu? Niin, no ei anneta sitä etulyöntiä ja anneta vastustajalle sitä tietoa, kumpi mieluummin otetaan. Selvä, kiitoksia. Kiitos.